Joulun perinteisin herkku on joulukinkku. Kinkkuja löytyy erilaisia, eri kokoisiin perheisiin ja talouksiin. Pienin on tällainen kinkkurulla. Tämä on muutaman kilon. Sopii hyvin pikkuperheelle. Suomalaisten varmaan suosituin kinkku on tämmöinen juhlakinkku. Tässä on mukana jo luu. Tämä on verkotettu. Tämä on semmoisen keskikokoisen perheen takuuvarma valinta. Tänään valmistetaan perinteinen 12 kilon kokonainen joulukinkku. Tässä on mukana luu. Tämä ei ole verkotettu. Tästä riittää vähän isommallekin perheelle. Jouluostoksilla, niin myös kinkkuostoksilla, kannattaa käydä ajoissa. Tällaisen ison kinkun sulattaminen, jos sen hankkii jäisenä, kestää 3-5 päivää kellarilämpötilassa. Kinkku on saanut sulaa kaikessa rauhassa. Otetaan se ennen paistamista vielä huoneen lämpöön. Kinkun paistoaika on noin tunti per kilo. Tällainen iso kinkku, 12 kiloa, 12 tuntia. Mä laitan tän ainakin uuniin yöksi. Se on aamulla sitten valmis. Pannaan uunipellille lasillinen vettä. Silloin rasvat eivät kärryä tuohon uunipeltiin ja samalla se antaa uuniin sellaista pientä hyvää kosteutta. Paistomittari. Voi käyttää perinteistä paistomittaria. Mulla on tällainen digitaalinen. Painetaan se kinkun paksuimpaan kohtaan, ei kuitenkaan kiinni luuhun. Kinkkua paistaessa uunin lämpötila 100-125 astetta tunnin per kilo. Sisälämpötila 72-74 on sellainen mehevä kinkku. Ja jos tykkää perinteisestä murentuvasta, niin 78-80. Mun mielestä kinkkuun tulee paras pinta, kun paistaa perinteisesti ritilän päällä, mutta emme paistopussin käyttöäkään tuomitse. Mittarin mukaan kinkku on nyt kypsä, joten otetaan se pois uunista. Anna kinkun levätä muutaman tunnin. Sen jälkeen on aika kuoruttaa kinkku. Poistetaan sitä ennen kamera ja verkotetusta kinkuista verkko. Silva on kuorittu, nostetaan kinkku puhtaalle uunipellille. Kinkun paisteliemi kannattaa säästää, siitä syntyy herkullinen kastike kinkulle. Kinkun kuorrutus, sivele kinkku sinapilla, ripottele päälle korppujauho ja koristeeksi neilikat. Kun kinkku on saanut sinapin, korppujauhon ja neilikat päällensä, 225 asteinen uuni, noin 5 minuuttia kuorrutetaan kinkku ruskeaksi. Kinkku on valmis, annetaan sen jäähtyä, tehdään paistoliemestä vielä kinkulle kastike. Siivilöity paistoliemi. Jos se on kovin rasvasta, rasva kannattaa kuoria pois. Vehnäjauhoa, sinappia ja omenasosetta. Aloitetaan ottamalla nokaren voita. Ruokalusikallinen sulatetaan. Sen jälkeen ruokalusikallinen vehnäjauhoa. Ruskistetaan jauhot. Vehnäjauho on pähkinän ruskeaa. Lisätään muut ainekset. Siivilöity kinkun paistonliemi. Sekoitetaan se hyvin, ettei tule kokkareita. Desi kermaa. Mausteeksi reilu lusikallinen sinappia, lusikallinen omenasosetta. Keitetään kastiketta noin 5 minuuttia, sen jälkeen tarkistetaan väri, sakeus ja maku. Kinkku on valmis, sille kumppaniksi herkullinen täyteläinen kastike. Nyt ei muuta kuin oikein hyvää ja rauhallista joulua kaikille.